Meidän mökille tuli viime kesänä tämmönen lasikuutio, tai sellaiseksi me sitä kutsutaan, ja tämähän on ihan täydellinen paikka viettää iltaa. Nyt ajateltiin, että vähän raikastetaan sitä kesäisemmän näköiseksi talven jäljiltä, joten ei kun tuumasta toimeen ja kaupalta tavarat mukaan ja sitten sisustamaan. Haluttiin tällaisia vähän maanläheisiä sävyjä, mutta kuitenkin pikkusen särmää, koska tuo runko on ihan musta ja siellä sitten on kuitenkin tää lasia niin paljon, mutta vähän jotain, mikä sitten pehmentää sitä ilmettä. Mun suosikkiominaisuus on se, että kun nämä lasiovet saa avattua kokonaan tai laitettua tälleen vähän kiinni, niin voisit säädellä sitä, että kuinka paljon sitä ulkoilmaa sinne tulee ja lämminhän tuolla on sisällä. Tää on kyllä ihan oma suosikkipaikka viettää iltaa ja syödä aina kesäisin mökillä. Mä toivon, että sä sait tästä jotain ideoita ehkä sun terassin sisustukseen tai ylipäätään mökille. Joten sit ei kun ihania kesäiltoja viettämään.